PT:tä on tuossa vähän laitellut pikkujuttuja, mutta huomenna menenkin töihin sillä. Nyt täytyisi jatkaa sitten tätä maakellarihommaa. Tämä on tässä joitakin vuosia ollut vähän niin kuin stopissa. Ja täällähän on tuota vettä. Vettä tullut tuota noin. Mutta nyt täytyisi tehdä sitten tää. Täällähän on salaoja ympärillä, mutta ei ole sitä poistoputkea vielä johdotettu. Eli tässä täytyisi nyt sitten, tuossa on nyt syvyys, mistä pitäisi suurin piirtein lähteä menemään. Ja kaivuri juu valjastettu taas töihin popkattiin. Ja tuolla maasiirtokauvalla ensin siirteli maita pois tästä ja tein tuonne läjä. Siinä on hyvä. Aika läjä siinä olikin edessä. Ja ei ole vaan kerennyt, kun tätä kaikkea muutakin puuhaa ollut, mutta vähän pehmeitä tää on vielä, mutta joo, siitä olisi reitti nyt sitten, pitäisi viedä tonne. En tiedä vielä mihin saakka mä sen vien. Nyt kattoo. Ja pitäisi sitten tehdä sinne vähän isompi monttu, minkä te laittaa sitten karkeata soraa ja imeyttää sen sinne. Siinä nyt rupes tulee vesi sitten, että joo, täytyis lähteä tosta sitten. Täytyy ensin toi on vähän hapertunut pakkasessa, mutta eikö se tuolla maan sisällä oleva putki sitten ole tervettä. Ja tää pitäisi olla sokkelin alapuolella tää muistaakseni tuo putki. Se kiertää tän ympäri. Ja tota noin, niin jos olisi, tää nyt on tärkein, niin ensin saada tää vesi juoksutettua pois täältä. Ja sitten ruveta miettimään tota muuraamista. Ilman popkättiä ja kaivuri. Ei tätä varmaan olisi tullut tehtyäkään. Sitten tuossa on ollut ongelmana toi vesi tuossa. Onneksi sitten hommattiin tuo monipuolinen vehi. Se on ollut aivan lyömätön meille apu. Ei tuolla lapiolla rautakangella kyllä paljon saa aikaiseksi kottikärryillä. Ei. Kyllä se tämmöisen pikkuvehkeen vaatii, että saa jotain tehtyäkin. Mutta minä taitaa olla ruokailuvuorossa ja sitten tulla jatkaan tuota kaivuuhommaa. Jos nyt sais 10 metrin pätkän tuo kaivettua, niin sitten tuota routakanne on ihan kaikki vielä vissiin sulanut joka paikasta. Sitten nämä kivet, mitä tässä on, niin näitä sitten olisi tarkoitus halakoa. Tämä kivi muuten siirtyi popkätillä, se oli tuolempana. Ja kaivurilla sitä siinä vitkutti vähän kauemmaksi tuosta tallin nurkalta. Ja kyllä se vaan siirtyi mukumakki. Näitä pitäisi jo sitten pistää palasiksi. Ja tuossa on yksi. Ja täällä on kolme. On isompaa nää, kun pistää kahteen kolmeen osaan. Niin en muista, tää taisi olla tuolla vähän syvemmällä, mutta siitä saadaan sitten ton kellarin reunamille hyvät kiveykset. Saanut nähdä, kuinka paljon tätä saadaan tänä kesänä tehtyä. Vaikka ei saisikaan kokonaan valmiiksi, mutta tää on nyt hyvä alku ainakin. Joo. Maatahan meillä sitten on paljon kyllä sitten sen päälle laitettavana. Ja sitten se vesieriste täytyy laittaa. Kaivaa nämä reunat sitten tuosta esiin taas ja pistää tarpeeksi alas se vesieriste. Muovi.
Joo, ei muuta kuin syömään ja sitten kaivamaan. Toi täytyy lapiolla kyllä kaivaa esiin tuolta toi putki ja katsoa, että rupeeko sitä tulee sitä vettä tonne. Tuolta näkyy tuleva. Toi on nyt varmaan jokseenkin samalla tasolla kuin toi veden pinta tuolla. Niin... No, semmoista hommaa taas sitten vaihteeksi. Mukava autoprojektin jälkeen ruveta tehdä vähän puutarhahommia. Onhan tää nyt luettavissa puutarhaa. No onhan se kun me sanotaan. Joo, tää oli 2015 vai 16, kun mä aloitin tän. Ja ei ollut kuin lapio ja rautakanki ja kottikärry. Joo. No, sieltähän se tulee. Tuntuu systeemi toimiva. Siinä on nyt sitten ton verran siis vettä, että tunnin kun se siinä lorottelee, niin toi on varmaan aika tyhjä. Vähän tarvii siis lapioakin. Kaivurilla ihan kaikkea voi tehdä. Joo, sieltähän sitä tulee. Niin, kaive taas vähän aikaa koneella, niin katsotaan sitten miten toi vesi tuossa menee.
Ja hydrauliikkaöljy alkaa olla vähissä. Tylkkärillä laittaa lisää sitä. Vähän pehmeitä tuossa, mutta kaivurilla on hyvä ottaa aina eteen tai taaksepäin mentäessä. Täältä on lähtenyt vettä aika paljon. Sieltähän tuota tulee koko ajan lisää. Kyllä toi toimii. Nyt katso kuinka pitkälle tuota kaivan sitten. Saa sen mahdollisimman kauaksi tästä. Ja samalla täytyy tää sitten yhdistää, kun tätä rännit tähän hommataan, niin johdalla tehdä sitten sille oma liittymänsä. Saavevesiä tietysti otetaan talteen kyllä ämpäriin, mutta eihän kaikki ei pysty tallettamaan. Mutta tulee niitä sateettomia hetkiä, niin sitten mahdollisimman paljon vesivarastoja. Kukkasille, puutarhalle, tomaateille ja sen semmoiselle elintarvike. Sitä sitten ruvetaan pikkuhiljaa laajentamaan. Täytyy hakea hydrauliöljyä lisää. No niin, taas olisi öljyä ja hydrauliikkaöljyä. Niin kaivetaan nyt vielä jonkin matka. Mulla nyt ei ole putkea lisää tuohon, mutta jos tuon aikin saisi sinne upotettua, niin se olisi hyvä.
Vähän tuppaa sortumaan välillä, mutta tuota vettä tulee tuossa kauhan mukana aina tuohon, niin vähän joutuu lapiolla siistimään sitä. Tuota putkea nyt enempää, niin jos mä nyt vähän johdatan sitä vielä vähän pidemmälle tuosta, niin riittänee tälle illalle. Se varmaan sortuu kuitenkin tuossa niin paljon, että musta on pitänyt heti saada se putki sinne. Tarkeampaa maata pitäisi olla tuossa ympärillä. Tähän toi aurinko paistaa silmiin luonnollisessa. Siellä tulikin routa vastaan. Sen verran jäässä on vielä, että noista nyt näe, kun se vesi meni, mutta on taas nyt sitten. Kannata enempää yrittääkö sitten. Joo. Sen verran vissiin on ollut. Mä oon tässä maata vähän enempi tuossa kohtaa. Niin on vielä jäässä. Joo. Siitähän tää sitten rupes edistymään. Sitten lapiolla vähän tasotella tota. Joo. Täytyy nyt tohon kattoo joku putki tohon, että saa se. Täytyy tota heittää menemään, niin toinen. Löytyykö tommoista isompaa tohon ympärille.
Joo. Jos se siinä päivän pari sulaa, niin pääsee taas vähän eteenpäin. No. Lähti vähän sekin. Mä olen nää polttopuitakin vähän tehnyt. Elikkä tässä perinteiset keväiset hommat alkaa. Autohommat saa nyt vähän aikaa odotella. Tässä viikolla iltaisin tekisi vähän näitä tätä hommaa. Sen, että saisi tuon kellarin kuivaksi. Joo. Semmosta touhua. Näin vappuna. Käytiin me Hämeenlinnassa vähän katsomassa. Pyörähdettiin nopeasti. Vaimolle haettiin pienet säkit multaa. Joo. Ei siinä mitään jäätä ollutkaan, vaan se on kallio. Rupesin tutkiin lähemmin. Niin. Missä se nyt olikin? Kun tässä on tätä kallioa, niin sehän viettääkin tuohon. Niin tässä kohtaa. Tässä kohtaa tulikin sitten semmonen koukkasin pikkusen tuolta, niin siinä on syvempää. Paljon tarvinnut koukata, kun tuossa kohtaa on kallio ja mut se viettää sen verran alaspäin nopeasti, että täytyy ehkä vähän vielä kaivaa tuolta, mutta mut. Täällä on sitten toinen seuraava este. En uskalla kaivaa enempää, kun tällä koivulla ei ole väliä, mutta tämä haapa tässä, niin en uskalla kaivaa enempää sitä juuria poikki, kun jos tulee kova myrsky, niin ei välttämättä sitä kestäkään. Eli täytyisi tämä haapa tässä kaataa ensin pois. Ja tuo pieni koivu. Olisi kyllä aika kaukana tässä, mutta kun tässä on tätä kallioa. Tosin kallio on kyllä tuollakin, että täytyy nyt mietiskellä, että mihinkä tuo imeytyskentän nyt tekee sitten oikein. Sen verran paljon on joo. Heikkenee toi. Tää muutenkin on kyllä kaadet. Kaikki nämä haavat tässä kaadetaan pois, mutta ja pitäisikö sen sitten kaataakin jo sitten heti pois. Kyllä sen verran jo turmelin niitä juuria tosta, että on siellä vielä paljon, mutta kyllä se vaan myrskyllä voi olla kova. Helposti kaatuu toi. Mutta. En tiedä, teinkö mä sitten kaksi mietyskenttää tähän voisi tehdä. Yhden kaivaa syvän ja toisen sitten tonnemmaksi. No. Ja se, että toi vesi nyt juokset tuossa enempää. Kaikkein paras olisi, kun se veisi tuonne lähelle tietä, mutta en tiedä, katsotaan nyt. Kyllä sitä lähti sitä vettä. Antura jo puoliksi näkyvissä. Ei se tuosta taira enää juurikaan. Pitäis saada, toi vesi vaan menee tuosta tonne. Täytyy tehdä koekaivuu tossa ja katsoa toi veden tilanne. Ei tää pohjavesi kyllä tässä vielä ole, mutta katsoa minkälaista maata tuot löytyy tossa kohtaa. Oh.
mutta ei tänään enää. Kone kiinni, niin päävirta vielä pois, ettei. Kun talvella rakentelin tähän se päävirta katkaisi jänne. Oi. Joo, on tää vaan mainio vehi. Nää joikkarit mä rakentelin tähän itse. Tässä oli toisenlainen systeemi ennen. Olin tässä hytin ulkopuolella ja ei ollut hyvä juttu. Joutui aina kurottelemaan ja jos vettä satoi, niin nyt tää on silleen, että tähän saa vaikka oven paikalle, jos haluaa. Niin. No, nyt on aloitettu maakellari rakentamisurakka taas jatkuu. Joo, lämpötilakin on laskenut jo 8 asteeseen, että säkkiä lämpi. Vielä on kylmiä yöt. Tänne sitten perunoita ja mitä säälykkeitä sitten vaimo tuossa innostuu tekemään. Niin. Säilytellään. Joo.